Hyvää iltapäivää. Ja tarkoitus oli nyt ehkä pysähtyä siihen äärelle, että minkälaista uutta tietoa meillä on tulossa nyt ihan lähiaikoina, lähiviikkoina, lähikuukausina, jota itse kukin teistä ja meistä voidaan hyödyntää sitten tässä omassa kehittämistehtävässä sekä siellä alueilla että sitten ihan paikallisella tasolla. Ja tuodaan tässä Maaretin kanssa niin jonkinnäköisiä ajatuksia ja terveisiä, ja puhutaan teille, saatte nyt ihan ensimmäisiä maistiaisia siitä, että mitä toi uusi LTH-tutkimus tuo tullessansa, ja minkälaista tietopohjaa ja minkälaista tietoa, ja miten sitä voitte omissa hankkeissa hyödyntää. No jos mä sanon jotain tästä LTH-tuloksista, eli lyhyesti jo tuossa pitsauksessakin nämä mainittiin, mutta niin kuin toivottavasti kaikki täällä tiedätte, niin toi vauvoihin ja vauvaperheisiin kohdistunut pilottitutkimushan toteutettiin 6 maakunnan alueella viime syksynä 2 kuukautta. Ja nyt sen tulokset siis julkaistaan tällaisena tilastoraporttina niin ensi kuussa, että olkaa kuulolla ja seurailkaa. Ja sitten näihin tietenkin näille maakunnille, jotka oli mukana tässä tutkimuksessa, niin ollaan sovittu niitä käyntejä, että tullaan kertomaan myös paikan päälle. Ja nythän on parhaillaan käynnissä ja meneillään tämä 4-vuotiaiden lasten ja heidän perheiden tiedonkeruu. Alkoi siis helmikuussa ja jatkuu lokakuun loppuun asti. Ja jotain tuloksia esitellään ihan ihan vaan maistiaisena teille jo tänään. Mutta väliaikatuloksia maakunnittain julkaistaan tuossa kesäkuussa jo tässä, niin kuin siltä osin, mitä tähän mennessä on kertynyt. Et sitten ne perustulokset sinne tulospalveluun tästä LTH4V-tiedokeruusta tulee ensi talvena. Ja varmaan se ajatus siitä, että nämä ei kosketa ainoastaan perhekeskustoiminnan kehittämistä. Tämä LTH-tutkimus tuottaa myös perustietoa ja ennakoivaa tietoa sinne, että minkälaisia tuen tarpeita, minkälaisia vanhemmuuden tukea tarvitaan jatkossa myös sitten sinne varhaiskasvatuksen, koulun kehittämisyhteisöön, ympäristöön, myös tietoa erilaisista taustoista tulevien perheiden tukemiseen, eli sinne erityis- ja vaativalle tasolle asti. Sama koskee myös kouluterveyskyselyä, eli kouluterveyskyselystä, niin kuin sanoin tuossa pitsauksessa, niin meillä on tulossa tällä viikolla, eli lähettäminen tapahtuu tänään ja huomenna, niin opiskeluhuollon seurannan keskeiset indikaattorit kouluterveyskyselyn osalta niin lähetetään oppilaitoksille. Ja sinne on tehty tämmöiset helppokäyttöisemmät, on valittu, niitä on ehkä kaiken kaikkiaan semmoinen 30 indikaattoria, joiden olisi tarkoitus helpottaa sen tiedon käsittelyä sillä paikallisella tasolla. Ja se olisi ikään kuin sitä minimitietosisältöä, mitä suositellaan, että kouluterveyskyselystä tämän opiskeluhuollon osalta käytäisiin läpi ja pohdittaisiin ja katsottaisiin, että missä mennään. Sen lisäksi on äärimmäisen tärkeää, että on niitä omia kehittämisen kohteita ja alueita, totta kai mitä on hyvä vielä seurata. Ja tätä ollaan tehty kiinteässä yhteistyössä sitten opiskeluhuollon kehittämiskokonaisuuden kanssa. Meillä on lisää tulossa myös hyvinvointia kuvaavia indikaattoreita sinne tulospalveluun, eli osa niistä indikaattoreista tulee nyt tässä toukokuussa. Sieltä esimerkiksi tällä hetkellä vielä moni teistä on kaivannut esimerkiksi seksuaalisen häirinnän ja väkivallan indikaattoreita, niin ne avautuvat tuossa toukokuussa, ja sinne on tulossa myös lisää tämmöisiä summa-indikaattoreita, jotka helpottaa sen tiedon käsittelyä. Sitten meillä on tulossa nyt tässä toukokuussa niin julkaisu hyvinvoinnin tilasta kouluterveyskyselyn tulosten perusteella. Ja sen on nyt tarkoitus auttaa teitä hahmottamaan siitä, että missä oma maakunta, missä oma alue menee näillä valituilla LAPEN tavoitealueilla. Ja niin siitä tuodaan nyt maistiaisia kanssa muutaman tavoitealueen kohdalta, ja mä kerron enempi, mutta että ehkä auttaa niin kuin tiivistämään sitä tietoa, mitä voitte käyttää sitten omassa arviointitehtävässänne avuksi. Sitten meillä on valmistunut useita tutkimuksesta tiiviisti julkaisuja nimenomaan tämän yhdenvertaisuuden toteutumisen näkökulmasta, koska tässä LAPEssa on ollut hyvin vahvana se näkökulma, että me pyritään edistämään sitä yhdenvertaisuuden toteutumista sekä hyvinvoinnissa että avun ja tuen saamisessa. Ja siihen liittyen meillä on eri näkökulmista nyt tosiaan 10 julkaisua valmistunut. Ne kaikki löytyy sieltä www.thl.fi/kouluterveyskysely/tulokset taikka sitten THL:n julkaisujen kautta. Sitten me kuullaan vielä tänään, meillä on ihan uutta tietoa, tuli terää tietoa, ehkä tunti 2 sitten julkistettua tietoa
näisten rekistereiden yhdistämisen pohjalta tehty lastensuojelun sijoitusten kestosta, ja siitä Martta kertoo nyt sitten vielä ihan hetken päästä lisää. Ja vielä muistutukseksi teille kaikille, eli osana tätä valtioneuvoston kanslian tukemaa hanketoimintaa, niin meillä on valmistunut raportti palvelujen integraatiota tukevista toimista eri maissa, ja tästä esityksestä löytyy linkki myös sinne, eli siellä on paljon johtopäätöksiä ja tuloksia, jotka auttaa ehkä tuomaan sitä pohjaa, että tehdään oikeansuuntaisia asioita, ja miten on muissa maissa toimittu asioiden edistämiseksi. Ja oikeastaan nämä LTH- ja kouluterveyskysely, niin on tärkeää tunnistaa, että ne tuottaa myös keskeistä tietoa esimerkiksi näiden alueellisiin hyvinvointikertomuksiin sekä totta kai kuntakohtaisiin hyvinvointikertomuksiin. THL:ssä me valmistellaan parasta aikaa näitä alueellisen hyvinvointikertomuksen minimitietosisältöjä, ja on arvioitu, että nämä minimitietosisällöt valmistuu tämän vuoden loppuun mennessä. Minimitietosisältöjä voi kommentoida, jos haluatte osallistua siihen kommentointiin, niin jo vapaasti nyt ennen kesää, on nyt tällä hetkellä ensimmäisellä kommenttikierroksella. Ja olkaa yhteydessä tai laittakaa viestiä, niin mielellään kuullaan teidän ajatuksia ja kokemuksia siitä. Mutta että puhutaan ihan merkittävästä tiedosta, jota käytetään ei vain siellä alueellisesti ja paikallisesti, mutta myös ihan tässä kansallisen tason tiedon seurannassa ja hyödyntämisessä. Kauhean, kun me ei näe ikinä, pitäisi liikkua täällä. Niin, tähän on nyt kerätty oikeastaan nämä niin kuin lasten, nuorten, perheiden hyvinvoinnin tarkastelu näiden LAPEN tavoitealueiden mukaisesti siltä pohjalta, mistä tulee myös niin kuin tämä kouluterveyskyselyn pohjalta julkaistaan tuloksia. Noi, mitkä ollaan poldattu, niin niistä ollaan nyt kerätty vähän niin kuin esimerkinomaisesti teille näytille niitä tuloksia, että miltä ne sitten voisi näyttää, mitä kaikkea sieltä on tulossa. Mä luulen, että me ei tässä ehitä noita neljää käymään läpi, mutta vähän katsellaan eteenpäin, aloitetaanko tuosta ensimmäisestä. Ja varmaan semmoinen sananen, niin kuin on tullut, että tähän ei kerro sitä, eli me ei olla ihan tarkoituksella laskettu tähän myöskään muutosprosentteja. Ja syy siihen on se, että tietenkin LAPE-kehittämistyö on käynnistynyt vasta hiljan, että on ehkä enempi tämmöistä baseline-kuvaavaa tietoa, eli se muutosten suuruus niin nähdään vasta ehkä lähempänä siinä vuotta 2024. Mutta nähdään kuitenkin trendiä, että mistä tilanteesta ollaan päädytty tähän päivään. Nähdään vähän eroja siellä maakuntien välillä, maakuntien sisällä. Mutta varsinaisesti ehkä tässä on semmoisia, mitä voidaan käyttää tulosmuuttujana, kun arvioidaan sitä vaikutuksia, mutta vielä ei ole sen vaikutusten arvioinnin paikka. Eli siellä ensimmäisenä tulostavoitteeksi oli asetettu se, että lapseni, nuoren ja vanhemman välisessä vuorovaikutuksessa niin tapahtuisi paranemista. Ja tämä avoin vuorovaikutus sen lapsen, nuoren ja vanhemman välillä, niin kuin me tiedetään, niin se on tärkeä, erittäin tärkeä asia sen hyvinvoinnin, lapsen hyvinvoinnin edistämisen kannalta. Ja se voidaan ajatella, että se on tulosmuuttujana sellainen muuttuja, joka heijastelee sitä, että miten kunnat ja alueet ovat onnistuneet tässä vanhemmuuden tuen tehtävässään. Ja myös siltä ajatukselta ajateltuna, että se ei ole yksistään ainoastaan perhekeskuksen tai neuvolan tehtävä, vaan se vanhemmuuden tuki tulisi ylettää myös sitten ihan sinne koulu- ja opiskeluikäisten perheisiin saakka. Ja senpä vuoksi tässä on nyt sitten niin kuin useammanlaisia indikaattoreita, jotka kuvaa ihan pienten lasten vastasyntyneiden osalta sekä sitten näiden isompien koululaisten tilannetta. Ja tavallaan tämä vanhemmuuden tuki on mitä enemmissä määrin sitä lapsen ja nuoren hyvinvoinnin varhaista tukemista. Ja voidaan ajatella, että se on yksi tämmöinen juurisyy, johon niin kuin varhaisella puuttumisella me voidaan ehkäistä niin kuin monta hyvinvoinnin pulmaa, ja yritetään tuoda tässä jotakin evidenssiä siitä näiden meidän kyselyn valosta, joka ehkä auttaa myös perustelemaan sen oman työn tärkeyttä, että miksi siihen panostaminen kannattaa. Tässä on oikeastaan ensimmäisenä kouluterveyskyselyn tuloksia, jos katsotaan, niin tässä näkyy niiden nuorten osuus, jotka ovat kokeneet keskusteluvaikeuksia vanhempien kanssa, eli kuvaa niiden lasten ja nuorten osuutta, jotka ei voi oikeastaan, tai kokevat niin, että eivät voi jutella omista asioistaan vanhempiensa kanssa juuri laisinkaan. Ja jos me nähdään tuosta, niin meillä
pointteri on jossakin, mutta me nähdään joka tapauksessa, että nelos- ja vitosluokkalaisista niin 2% nuorista niin kokee tämmöisiä tämän tyyppisiä keskusteluvaikeuksia. Mutta nämä keskusteluvaikeudet lisääntyy hyvin vahvasti sinne yläluokille siirryttäessä ja pysyy oikeastaan aika lailla samansuuruisena sinne toiselle asteelle mentäessä. Ja tavallaan näiden keskusteluvaikeuksien määrässä, niin kuin me nähdään, niin tässä on nyt otettu viimeisen 10 vuoden aikana, niin keskusteluvaikeudet on tuossa vuoteen 2000 mennessä niin vähentynyt hyvinkin merkittävästi, mutta että semmoista pientä maltillista positiivista kehittymistä on tässä viimeisen 10 vuoden aikana ollut esimerkiksi näiden perusopetuksen 8- ja 9-luokkalaisten osalta havaittavissa. Ja nyt sitten onkin tietenkin se tavoitetila, että missä meidän pitäisi olla sitten 2024, niin toivottavasti täällä niin kuin, että nähdään, että tämä myönteinen kehityskulku jatkuu. Mutta sitten on hyvin tärkeää, kun sitä arvioidaan, niin tunnistaa myös näitä eroja eri ryhmien välillä. Ja niin kuin me nähdään täällä, niin tuossa vaaleampi palkki kuvaa poikien osuutta, ja tämä tummempi sininen palkki kuvaa tyttöjen osuutta. Ja niin kuin nähdään, niin tytöt ylipäätänsä kaikilla kouluasteilla niin kokee enemmän näitä keskusteluvaikeuksia lukuottamatta noita nelos- ja vitosluokkalaisia, joiden osalta sukupuolten välillä ei voida havaita mitään eroja. No sitten jos me katsotaan tätä tilannetta, tämä näyttää nyt ehkä aika pieneltä, mutta mä kerron mitä tuossa slaidissa näkyy. Eli tässä näkyy nyt sitten näiden keskusteluvaikeuksia kokevien 8- ja 9-luokkalaisten nuorten osuus maakunnittain ja vuonna 2017. Ja oikeastaan se niin kun, tilanne, mikä tuolta näkyy, eli keskiarvo näkyy aina tuossa niin kun keskellä sinisenä, sitten näkyy tämmöiset niin kun pienemmät arvot ja suurimmat arvot, ja nämä ei ole yhden yksittäisen kunnan mukaan, vaan sitten siellä on täytynyt olla useampi kunta, mitkä sijoittuu sitten näihin ryppäisiin tuonne minimi- ja maksimipäähän. Mutta tämä tavallaan kuvaa sen, että tavoitetilahan olisi se, jos me puhutaan yhdenvertaisuuden tukemisen kannalta ja vanhemmuuden tuen kannalta, jos me ajatellaan, että nämä keskusteluvaikeudet indikoi sitä, miten me olemme onnistuneet siinä vanhemmuuden tuen tehtävässämme, niin tavallaan tämä maakunnan sisällä olevan vaihtelun olisi hyvä olla sangen pientä ja vähäistä. Ja me nähdään, että tässä on eroja maakuntien välillä. Esimerkiksi näitä keskusteluvaikeuksia näyttäisi nyt esiintyvän enempi tuolla Pohjanmaalla, Kainuussa, Ahvenanmaalla. Ja vaihtelu myös näillä alueilla on aika suurta. Ja näiden maakuntien sisäisessäkin vaihtelussa on suurta eroja. Eli siellä on paljon maakunnan sisällä kaupunkeja tai alueita tai kouluja, joissa sitten on enempi näitä keskusteluvaikeuksia kokevia nuoria. Ja nämä erot on sangen suuria. Sitten toinen asia, mistä tästä raportista sitten saatte tarkempaa tietoa, mutta joka toimii oikeastaan perusteluna sille, että miksi se yhdenvertaisuuden niin kuin edistäminen on tärkeä ja miksi näitä niin kuin asioita, että ei riitä vain se, että me katsotaan ylipäätänsä, että paljonko meillä on kunnassa tai maakunnassa näitä nuoria, jotka kokee näitä keskusteluvaikeuksia. Et kun ajateltiin, että noista 8-9-luokkalaisista, niin keskimäärin se 7-8% 8- ja 9-luokkalaisista kuvasi keskusteluvaikeuksia vanhempien kanssa. Mutta sitten jos me katsotaan tiettyjen taustatekijöiden mukaan, niin esimerkiksi ne nuoret, joiden äidin koulutustaso on matala, niin heistä 18%, ulkomailla syntyneistä nuorista 23% ja toimintarajoitteisista nuorista 20% kokee keskusteluvaikeuksia. Eli tavallaan tästä saadaan ehkä tukea siihen, että miksi se vanhemmuuden tuki on tärkeää tunnistaa esimerkiksi, että minkälaiset perheet tai vanhemmat hyötyisivät kenties ja tarvitsisivat erityistä tukea tässä omassa kasvatus- ja vanhempana toimimisen tehtävässään. Siellä raportissa tullaan tuottamaan myös tietoa siitä, että minkälainen yhteys nyt sitten näillä asioilla on suhteessa tähän hyvinvointiin. Eli tässä tapauksessa nyt esimerkkinä meillä nämä keskusteluvaikeudet. Ja tässä nähdään, että minkälainen yhteys näillä keskusteluvaikeuksilla on ylipäätänsä näihin hyvinvointiin. Tähän on valittu vähän näitä hyvinvoinnin eri ulottuvuuksia kuvaavia asioita. Ja tässä näkyy niiden nuorten osuus, jotka kokee keskusteluvaikeuksia vanhempien kanssa, ja tässä näkyy sitten muiden nuorten osuus. Ja niin kuin nähdään, niin näillä keskusteluvaikeuksilla niin on tosi vahva yhteys esimerkiksi sinne elämään tyytyväisyyteen, eli 80% muista nuorista on tyytyväisiä elämäänsä, mutta niistä nuorista, jotka kuvaa keskusteluvaikeuksia vanhempien kanssa, niin ainoastaan vähän yli kolmannes.
Samoin sieltä löytyy hyvin vahvoja eroja tänne niin kuin yksinäisyyteen, ahdistuneisuuteen, myös terveyskäyttäytymiseen, elintapoihin, elämänhallinnan tunteeseen, myös tänne niin kuin väkivallan kokemuksiin, eli ne nuoret, joilla näitä keskusteluvaikeuksia on, niin ne keskusteluvaikeudet ovat yhteydessä myös sitten vanhempien taholta tapahtuvaan henkiseen ja fyysiseen väkivaltaan. Myös heijastuvat sitten sinne koulunkäyntiin, opiskeluun, oppimiseen. Uupumusasteista väsymystä koulunkäynnissä esiintyy näillä nuorilla huomattavasti yleisemmin verrattuna niihin nuoriin, joilla se keskusteluyhteys vanhempien kanssa on toimiva. Ja samoin luvattomat poissaolojen määrät. Ja ainakin omasta mielestäni niin tämä tulos on sangen herättelevä. Ja vaikka tässä ei ole nyt tehty mitään niin kuin vakiointeja, sen syvällisempiä tilastollisia analyysejä, niin me tiedetään, että tämä tulos on niin kuin joka tapauksessa yhteys näiden välillä säilyy hyvin vahvana ja toimii semmoisena niin kuin vahvana perustana sinne, että miksi se vanhemmuuden ja lapsen ja nuoren väliseen suhteeseen panostaminen kannattaa. Joo, no niin. Tähän on nostettu nyt ihan muutamana tällaisena maistiaisena se, että minkä tyyppistä sitten LTH tuottaa tähän vuorovaikutukseen. Ei voida ehkä vauvan kohdalla vielä puhua keskusteluyhteydestä, mutta vuorovaikutuksesta. Eli näihin vauvoihin kohdistuvassa tiedonkeruussa tarkastellaan se vauvan ja vanhemman välistä vuorovaikutusta vanhempia arvioimana. Tässä on nostettu toistaiseksi vaan tosiaan tällaisia muutamia prosenttiosuuksia muutamista väittämistä teille niin kuin näytille. Mutta luonnollisesti niitä tullaan tarkastelemaan kokonaisuutena ja suhteessa taustamuuttujia, suhteessa muihin hyvinvoinnin osa-alueisiin samantyyppisesti kuin mitä Niina kuvasi äsken liittyen näihin kouluterveyskyselyn tuloksiin. Sen lisäksi, että tuotetaan niin kuin tätä vauva- ja vanhempien välistä vuorovaikutusta vanhempien arvioimana, niin sitä katsotaan myös terveydenhoitajien arvioimana, eli muistutukseksi, mitä LTH siis tuottaa, eli sitä vanhempilta saatavaa kokemustietoa, terveydenhoitajilta saatavaa sitä ammattilaistietoa. Eli yhtä lailla terveydenhoitajat arvioivat sitä vauvan ja vanhemman välistä vuorovaikutusta. Ja jos tästä nyt niin kuin mainitsee jotain näistä tuloksista, niin näiden alustavien tulosten mukaan pilotissa, niin noin joka kymmenennen perheen kohdalla niin terveydenhoitajalle oli herännyt huoli, lievä tai merkittävä huoli johonkin näihin osa-alueisiin liittyen. Ja samalla lailla LTH tuottaa tietenkin sen lapsen ja vanhemman välisestä suhteesta myös tässä nelivuotiaiden tiedonkeruussa tietoa sekä vanhemman että terveydenhoitajan arvioimana. Tässä on nyt myös nostettu muutamia poimintoja siitä aineistosta, mitä meillä on jo tähän mennessä kertynyt, että sehän on vasta kertymässä olevaa, mutta saadaan sitä niin kuin arvioa sieltä perheen näkökulmasta terveydenhoitajan arvioimana, ja koska tämä tietohan kerätään tunnisteisena, niin myöhemmässä vaiheessa me pystytään siihen lapseen kohdistuen sitten myös katsomaan, että miten nämä vanhempien ja terveydenhoitajien arviot keskenään käyttäytyvät. Kohtaako tuen tarpeet, mitä vanhemmat ilmaisee, mitä terveydenhoitaja arvioi ja niin poispäin. Sitten tässä oli tämä toinen tavoitealue, mikä on asetettu, eli lasten ja nuorten kokeman yksinäisyyden tulisi vähentyä tämän toimenpiteiden johdosta, mitä nyt Lapessa tehdään. Ja niin kuin me tiedetään, niin yksinäisyys on aika merkittävä myös tämmöisen syrjäytymisen, tai jos voidaan puhua syrjään jäämisen riskitekijästä, mutta joka tapauksessa tekijä, jonka ympärille liittyy monenlaista pahoinvoinnin tuntemusta. Ja se, mikä on merkittävää, niin tavallaan se, että jos lapsi jää jo näillä ensimmäisillä luokilla kokee itsensä yksinäiseksi, niin se yksinäisyys todennäköisesti jatkuu myös sinne myöhemmissä vaiheissa. Ja jos katsotaan yksinäisyyden kokemisen yleisyyttä, niin nähdään, sitä on kysytty vähän eri sanoin nelos- ja vitosluokkalaisilta sen takia, kun niitä nelos-vitosluokkalaisten tuloksia ei voida suoraan verrata tuonne 8- ja 9-luokkalaisiin, mutta pojista ja tytöistä 3% nelosvitosista tuntee itsensä yksinäiseksi. Mutta sitten se yksinäisyyden kokemus vahvistuu tänne yläluokille, toiselle asteelle siirryttäessä, pysyy sangen samansuuruisena. Ja tässä on havaittavissa myös se ero, että tytöt kokee poikia useammin itsensä yksinäiseksi, mutta pojat kokee huomattavasti useammin kuin tytöt, että heiltä puuttuu semmoinen läheinen ystävä, jolle he voisivat puhua omista asioistaan. Eli näitäkin kahta mittaria on hyvä seurata sitten rinnakkain ja katsoa, että miten ne menee. Mutta myös jälleen kerran niin esimerkki siitä, että minkä vuoksi on tärkeää katsoa sitä
sitä jakaumaa myös siellä maakunnan sisällä kunnissa ja kouluissa ja oppilaitoksissa. Eli tästä voidaan havaita, että yksinäisyys on yleisintä tosiaan tietyissä maakunnissa. Tässä tapauksessa nyt esimerkiksi Ahvenanmaalla ja Uudellamaalla on muuta maata enempi yksinäisiä lapsia ja nuoria. Ja eri erot näiden eri maakuntien välillä niin on sangen suuria, mutta kuten huomataan, niin erot niin kuin siellä maakunnan sisällä on sangen suuria. Eli siellä voi olla yksittäisiä kouluja tai yksittäisiä kuntia, joista sitten itsensä yksinäiseksi kokee jopa 25% nuorista. Ja näitä on sitten hyvä lähteä niin kuin pohtimaan, että jos omalla alueella on tämmöistä hajontaa, että mistä se johtuu. Ja ihan sama tulos tulee täältä, eli itsensä yksinäiseksi kokevien määrä oli vakiintunut sinne alle 10% näiden 8-9-luokkalaisten osalta. Ja sitten me nähdään, että yksinäisyys on hyvin paljon voimakkaampaa tietyillä nuorilla. Et esimerkkinä sit toimintarajoitteisista nuorista, niin jopa neljännes kokee itsensä yksinäiseksi. Ja nämä on niitä mekanismeja, joihin me voimme vaikuttaa monellakin meidän toimintatavalla ja sillä kehittämistyöllä, mitä tällä hetkellä tehdään. Ja ihan samalla tavoin kuin nuo keskusteluvaikeudet, niin myös tällä yksinäisyydellä voidaan havainta monia yhteyksiä tänne hyvinvoinnin puolelle. Eli yksinäisyys on hyvin vahvasti yhteydessä tänne elämänhallintaan, eli yksinäiseksi itsensä kokevilla nuorilla ja lapsilla on heikompi elämänhallinnan tunne. Ja samoin esimerkiksi tämä yleinen tämmöinen elämän tyytyväisyys, jotka voimakkaasti indikoi tämmöisiä yleisiä hyvinvoinnin indikaattoreita, niin siinä on hyvinkin suuri ero. 28% on tyytyväisiä elämänsä niistä nuorista, jotka kokee itsensä yksinäiseksi, kun muista nuorista, niin se luku on 80%. No LTH puolestaan sitten tuottaa tietoa niin kuin vanhempien yksinäisyydestä ja siitä sosiaalisesta tukiverkostosta vanhempien itsensä arvioimana. Ja mielestäni esimerkiksi, jos 8% vauvoja äideistä kokee itsensä yksinäiseksi melko usein tai jatkuvasti, niin luku ei ole missään määrin pieni. Se on oikeastaan yllättävän iso. Onneksi kuitenkin, jos katsotaan tuota sosiaalista turvaverkostoa, tukiverkostoa, niin valtaosalla ainakin tähän mennessä vastanneista vanhemmista on ainakin joku, jolle puhua, jakaa iloja, suruja, johon voi luottaa, jolta saa apua. Toisaalta, jos 3% tähän mennessä 4-vuotiaiden lasten vanhemmissa sanoo, että ei keltään saa lastenhoitoapua, niin ei sekään kyllä toki mitätön ole, vaikka ehkä äkkiseltään pienehkö luku. No sitten täällä oli se kolmas tavoitealue, eli tämä yhteisöllisyyden edistäminen on meillä tämän kehittämistyön ytimessä ja osallisuuden edistäminen ja siitä voidaan katsoa yksi esimerkki indikaattori, joka kertoo niiden nuorten osuudesta, jotka kokee olevansa tärkeä osa sitä luokkayhteisöä. Ja se, että miksi tämä on valittu, niin se on osa sitä lasten ja nuorten lähiyhteisöä. Ja jos on semmoisia jatkuvia ulkopuolisuuden tunteita, niin se on sitten ehkä semmoinen ei niin haluttava tahtotila. Mutta että tässä näkyy niiden nuorten osuus, jotka siis kokee olevansa tärkeä osa luokkayhteisöä. Ja niin kuin nähdään, niin reilusti yli puolet nuorista 4-5-luokkalaisista, 63% pojista, tytöistä 68%, sitten määrät vähän vaihtelee tuonne toiselle asteelle siirtyessä. Ja se mikä on mielenkiintoista, niin tässä nähdään se, että tyttöjen osalta, eli tytöt näkyy tässä taas tänä niin kuin tummempana palkkina, niin tyttöjen osalta tämä koulu- ja luokkayhteisöön kiinnittyminen vähenee, kun siirrytään tänne yläluokille ja toiselle asteelle, ja poikien osalta sitten tämä luokkayhteisöön kiinnittyminen kasvaa ja lisääntyy, kun siirrytään tänne 8-9-luokalle ja lukioon ja ammatillisiin oppilaitoksiin. Ja oikeastaan tästä, niin se mikä tulos on hämmästyttävät, niin kuin te näette, niin täällä erot eri koulujen, oppilaitosten, kuntien välillä jälleen ovat aika suuria. Eli se ehkä kertoo siitä, että onko meillä kuinka hyvin sovittu ne yhteiset käytännöt sen kouluissa ja oppilaitoksissa yhteisöllisyyden edistämiseksi, tämän yhteisöllisen opiskeluhuollon toteuttamiseksi. Ja sen takia on ollut erityisen ilahduttavaa kuulla, että tästä on tulossa sitten toimintaohjeita, jotka toivottavasti näkyvät siinä, että nämä erot sitten kaventuu, kun ollaan siellä vuodessa 2024. Tähän luokkayhteisöön kiinnittymisessä niin on havaittavissa myös suoria eroja
eri nuorten mukaan aivan samalla tavalla kuin noissa äskeisissäkin esimerkkeissä, mitkä näytin. Eli tavallaan esimerkiksi tuolla lukiossa ehkä on voimakkaimmin havaittavissa se, eli tässä on jälleen kerran ne nuoret, jotka kokee olevansa tärkeä osa luokkayhteisöä, ja nähdään, että esimerkiksi toimintarajoitteisista tai kodin ulkopuolella sijoitettuna olevista nuorista lukiolaisista, niin alle puolet kokee olevansa tärkeä osa sitä luokkayhteisöä. Ja yhtä lailla niin tällä luokkayhteisöön kiinnittymisellä, niin tämä on erittäin vahvasti yhteydessä niin esimerkiksi tuohon vahvaan elämänhallinnan tunteeseen, joka on tärkeä hyvinvoinnin osa-alue. Ja LTH puolestaan tuottaa sitten vastaavaa tietoa vanhempien osallisuuden tunteesta lähiyhteisöön, omaan työ- ja opiskeluyhteisöön, yhteisöön kuulumisesta, suomalaiseen yhteiskuntaan kuulumisesta. No, sitten oli meillä tämä viimeinen esimerkkialue, joka liittyy tähän osallisuuteen, että miten osallisuuspalveluissa toteutuu, minkälaisia muutoksia siellä on. Tästä ihan nopeasti niin esimerkkinä ne, että hyvät vaikutusmahdollisuudet toteutuu parhaiten siellä. Täällä on eroja eri kouluasteiden välillä. Näyttäisi, että ne parhaiten toteutuu ammatillisissa oppilaitoksissa. Eroja on myös tyttöjen ja poikien välillä, eli pojat kokevat vaikutusmahdollisuuksensa tyttöjä paremmaksi. Samoin se kokemus siitä terveystarkastuksen laadukkuudesta, joka tarkoittaa sitä, että nuori kokee, että terveystarkastuksessa on puhuttu hänelle tärkeistä asioista, hän on voinut ilmaista mielipiteensä, sieltä on puhuttu perheen tilanteesta ja kaiken kaikkiaan nuori on voinut puhua niin kuin rehellisesti ja avoimesti omista asioistaan, niin suurimmassa osassa se toteutuu hyvin, yli 70%, mutta merkittävää eroa poikien ja tyttöjen välillä, eli pojat kokee terveystarkastuksen vastaavan paremmin tarpeitaan. Ja ihan vastaavasti LTH:ssa vanhemmat arvioi sitä oikeastaan niin kuin vaan sovellettuna, mutta lähes samoilla väittämillä kuin nuoret sitten tuolla omassa yhteisössään. Ja tästä yhtä lailla muodostetaan tuo summa-indikaattori, kunhan ehditään, mutta kokonaisuutena näyttäisi, että niin kuin tietenkin osattiin odottaakin, että perheet on tyytyväisiä neuvolapalveluihin. Mitäs? Ja otetaanko Maaret vielä tuolta ne, mitkä on mielenkiintoisia, mitkä tulee tästä LTH-tutkimuksesta, eli ne tarpeet, että mihin vanhemmat kokee, että he eivät saa tukea, vaikka olisivat halunneet. Hetkinen, menikö? No tässä on nostettu ainakin jotain siitä, eli vanhemmat arvioi ylipäätään, että miten he kokee eri ala-ammattilaisilta saaneensa tukea. Tähän on nyt vähän tällä kielteisessä mielessä nostettu siis prosenttiosuuksia niiden huoltajien vastauksia, jotka on kokenut, että se saatu tuki ei ole ollut joko riittävää tai sitten sitä tukea ei ole saatu ollenkaan. Ja niin kuin näkyy, niin ei ne ihan mitättömiä ei ole ne prosenttiosuudet. Jos ajattelee, että esimerkiksi katsoo noita vauvaperheitä, äitejä, ja toisia vanhempia, joista valtaosa oli siis isiä, niin siellä esimerkiksi huomaa, että aika moni on huolissaan sekä äidit itse omasta jaksamisestaan, että myös ne toiset vanhemmat sen äidin jaksamisesta, ja jonkun verran kyllä myös niin kuin omasta jaksamisestaan. Parisuhteeseen kaivataan tukea, ja katsotaan. Elikkä tähän on nostettu vielä sellainen tieto, että tämä 4-vuotistiedonkeruu ja todennäköisesti jatkossa myös tuo vauvojen tiedonkeruu tuottaa tietoa myös sellaisesta ilmaisemattomasta tuen tarpeesta. Eli vanhempi vastaa, että olisin tarvinnut tukea tai palvelua johonkin asiaan, mutta en ole koskaan tuonut sen tuen tarvetta esille. Niin tässä mielestäni on melko merkityksellistä huomata, että esimerkiksi omaan jaksamiseen, parisuhteeseen, niin noin joka kymmenes vanhempi on sitä mieltä, että tarvisin tukea, mutta en ole ilmaissut sitä. Yhtä lailla siis LTH tuottaa jälleen kerran sitä tietoa tuen tarpeista myös terveydenhoitajan näkökulmasta. Ja vastaavasti mennään nyt vähän tällä juosten tätä eteenpäin lapsiperhepalveluista, eli erilaisiin palveluihin kohdennettuna tietoa siitä, että onko palvelua saatu, onko se ollut riittävää, onko tarvetta jollekin palvelulle, jota ei ole koskaan ilmaistu. Ja vastaavasti tuottaa tietoa myös terveydenhoitajien arvioimana siitä, että millaisia palveluja perheet heidän näkökulmastaan tarvisi. Se oli 30 minuuttia. Joo, mutta
Eli toisin sanoen vielä muistutukseksi, niin tämä raportti tästä hyvinvoinnin tilasta, mistä te näette maakuntien erot, niin valmistuu toukokuun varmaan vapun jälkeen, niin ensimmäisellä tai toisella viikolla. Ja tuloksia noista LTH-pilottitutkimuksista niin on tulossa toukokuun aikana. Joo. Ja sitten meillä on aivan uutta tietoa tältä päivältä julkaistu, eli Marttanin lastensuojelun sijoitusten kestosta. Juuri näin. Hauskaa iltapäivää olla kertomassa teille jotain aivan uutta tietoa. Eli me ollaan tänään julkaistu uusi tilastoraportti lastensuojelun sijoitusten kestosta. Ja kun sitä kestoa on katsottu, niin on myös ensimmäistä kertaa systemaattisesti katsottu niiden sijoitusten päättymisiä. Eli näissä peruslastensuojeluraporteissahan on ollut ne lasten lukumäärät, missä ovat olleet sijoitettuna, ja nyt katsotaan ensimmäistä kertaa koko sillä aineistolla, että miten pitkään he ovat olleet sijoitettuna. Tähän hätään ei saatu niitä maakunta- ja kuntalukuja vielä, mutta ne ovat tulossa sitten, kun noin kuukauden päästä tulevat uudet luvut 2017. sijoituksista, niin siinä yhteydessä tulee myös tietokantataulukkoa näistä kestoista maakunnissa ja kunnissa. Me ollaan tässä nyt yksinkertaisuuden vuoksi katsottu vain 0-17-vuotiaita, eli on ne jälkihuolto ja se 18 vuotta täyttäminen jätetty tässä nyt yksinkertaistamisen vuoksi pois. Näistä 0-17-vuotiaista puolet on elämänsä aikana ollut yli 2,5 vuotta sijoitettuna. Tässä sen ei ole tarvinnut olla yhtäjaksoinen, vaan se on elämänaikaiset sijoitusvuorokaudet. Neljäsosa on ollut kuitenkin sijoitettuna alle 6 kuukautta elämässään. Mut vastaavasti huomaatte, että nämä sijoitusten kestot vaihtelevat hirveästi, koska neljäsosa on ollut sijoitettuna yli 6 vuotta. Ja sitten vielä, jos katsotaan noita pienimpiä häntiä, niin 5% näistä on ollut sijoitettuna yli 12 vuotta. Ja sitten se vähimpään sijoitettuna olleet ovat olleet alle 23 vuorokautta sijoitettuna. No, katsotaan muutamia tällaisia selittäviä tekijöitä. Eli tässä on ylipäätään nämä kodin ulkopuolelle sijoitetut nuoret ikäryhmittäin. Ja tästä huomataan, mikä on aiemminkin tiedetty, että nämä teini-ikäiset korostuvat näissä sijoitetuissa. Ja kun tarkastellaan tätä kestoa, niin on tietenkin totta, että 17-vuotias on voinut olla sijoitettuna 17 kertaa pitempään kuin 1-vuotias. Eli tämä on jossain määrin hieman hankalaa. Ja sitten vielä, kun se ei tasaisesti jakaudu, vaan näitä nuoria on myös enemmän. Niin näin ollen yksi ratkaisu, mitä me on tuossa tilastoraportissa tehty, on katsottu sitä tällaisina elämänikäisenä sijoitusprosentteina. Montako prosenttia elämänpäivistä on ollut sijoitettuna. Ja tässä toi alin sininen on sellaisia, jotka on ollut alle 5%, vaalean sininen 5%, mutta alle puolet. Sitten vihreä on yli puolet elämästään ja toi tummavihreä sellainen, että 95% elämästään. Ja tässä nyt sitten huomataan, että se on tuossa koulujen aloittamisen kohdalla, kun näitä, jotka ovat olleet elämästään vähintään puolet sijoitettuna, on suurin osa heistä. Heillä ne on niin kuin pisimpiä osuutena elämään, kun sitten taas täällä nuorilla se osuus on pienempi, vaikkakin huomaatte, että tuo vihreiden pylväiden koko on melko sama kussakin ikäluokassa. Sitten täällä teini-ikäisillä on myös huomattavan paljon näitä, jotka on ollut alle 5% elämässään sijoitettuna. Osin johtuu tietenkin siitä, että vaikkapa kuukausi on 17-vuotiaan elämässä pienempi prosenttiosuus kuin vaikkapa 6-vuotiaalla, mutta se merkittävä selostus löytyy myös tähän. Eli tässä on katsottu näitä sijoitettuja sen mukaan, ovatko he olleet aiempana vuonna sijoitettuja. Ja nämä tummanliilaat pylväät ovat niitä elämän ensimmäisiä sijoituksia.
Ja niitä on nimenomaisesti täällä teini-ikäisten ryhmässä puolet näistä ensimmäisistä sijoituksista. Ja sitten myös tuossa ensimmäisinä eli vuosina 0-vuotiaat syntyneet, tietenkin heillä se on aina se ensimmäinen sijoitus. Nämä elämän ensimmäiset sijoitukset on tämän keston kannalta kahdella tavalla merkittäviä. Ensinnäkin tietenkin, jos se sijoitus alkaa vasta siinä teiniässä, niin sehän ei niin kuin teoreettisestikaan pääse sitten syntymään kovin pitkäksi. Eli ne on nämä nuorena ensimmäisen kerran sijoitetut, joilla voi tulla semmoisia todella pitkiä elämänikäisiä sijoitusjaksoja. Mutta sitten toisaalta tässä nyt ekan kerran huomattiin, että nämä ensimmäiset sijoitusjaksot ovat ne, jotka kaikkein todennäköisemmin päättyvät. Eli jos tällainen ensimmäinen sijoitus alkaa, niin niistä noin neljännes päättyy jo ensimmäisen kuukauden jälkeen, ja puolella se sijoitus päättyy muutaman kuukauden kuluessa. Niitä sijoituksia kyllä jonkun verran päättyy sitten sen jälkeenkin, mutta mitä pitempään siellä sijoitettuna ollaan, niin sen vähemmän niitä sitten enää lopetetaan, niitä sijoituksia. Tässä on katsottu sitä, että millainen osuus lapsista on ollut huostassa vuoden viimeisenä päivänä. Eli mitä pitempään se lapsi on, se sijoitus jatkuu, niin sitten se huostaanotto tulee selvästi vähintään siinä vuoden jälkeen. Vuoden sijoituksen jälkeen sitten lapset alkavat olemaan huostaanotettuina. Ja tässä nähdään, että se on siinä kouluikäisillä suurin prosenttiosuus niitä sijoitetuista, jotka ovat myös huostassa. Mutta täällä elämän ensimmäisinä vuosina niitä huostaanotettujen osuus kaikista sijoitetuista on hyvin pieni. Eli ensimmäisen vuoden aikana tehdään hyvin vähän huostaanottoja ja sitten enenevästi sen toisen ja sitten viimeistään sen kolmannen vuoden aikana. Mutta näillä vauvojen tai 0-2-vuotiaiden lasten osalta ne sijoitukset myös useimmin päättyvät. Eli vain noin kolmasosa tai puolet on sitten enää muutaman vuoden ikäisenä sijoituksena, ja sitä voidaan katsoa tässä turkoosilla. Tässä halusin pitää saman skaalan, mutta mennään nyt pienempään skaalaan, niin kaikki näkyvät. Eli turkoosi on sellaisia lapsia, jotka ovat olleet joskus elämän aikana sijoitettuna, mutta eivät enää vuonna 2016, joka on tämä meidän tarkasteluaika. Ja näillä 17-vuotiailla nuorilla, jotka ovat syntyneet vuonna 1999, niin heistä 2,8% on ollut joskus sijoitettuna, mutta ei ollut sitten enää 17-vuotiaana. Huostaanotettuna vuoden lopussa oli 1,9% ja joku sijoitus silloin 17-vuotiaana oli 1,1%. Eli siis 6% vuonna 1999 syntyneistä on ollut joskus sijoitettuna. Ja heistä noin puolet oli sitten myös 17-vuotiaana sijoitettuna. Eli ikään kuin ne päälöydökset ovat nimenomaan se, että noin puolet elämän ensimmäisistä sijoituksista päättyy, mutta sitten näillä jatkuvilla sijoituksilla niin se kestojen määrä vaihtelee kyllä erittäin suuresti. Eli nyt jos katsotaan samaan tätä ensimmäistä kuvaa vielä karkeasti, niin tämä, joka on ollut vähiten sijoitettuna 5% eli alle kuukauden, niin siinä on niitä lapsia, joilla elämän ensimmäinen sijoitus on alkanut vasta joulukuussa 2016. Ja sitten siellä on jonkun verran niitä, jotka on hyvin nopeasti loppunut. Tässä noin 3000 lapsessa, jotka ovat olleet alle 6 kuukautta, sijoitettuna elämän aikana, niin heillä on niitä ensimmäisiä sijoituksia, jotka sitten joko jatkuvat tai ovat loppuneet. Ja muitakin lopetettuja jaksoja siellä kyllä on. Sitten tähän 6 kuukauden ja 2,5 vuoden väliin menee näitä sijoituksia, joita jatketaan. Ja tässä olen nyt nostanut, että ne on erityisesti teini-ikäisillä. Siinä on tietenkin kaikenikäisiä lapsia, mutta kun muistatte, että niitä aloitetaan erityisesti siinä
14 vuoden kieppeillä, niin tällä ikäryhmällä hän mahtuu tulemaan juuri semmoinen muutaman vuoden pituinen sijoitus. Sitten jos sijoitus on kestänyt 2,5 vuodesta 6 vuoteen, niin nämä lapset ovat sitten kyllä jo varmasti huostaan otettu ja ovat otettu jo aikaisemminkin. Ja sitten nämä yli 6 vuotta sijoitettuna ja myös huostassa olleet, niin hehän ovat sitten jo kouluikäisiä kaikki. Ja tämä pisimpään yli tai 13 vuotta sijoitettuna olleet, niin heidän täytyy olla yli 13-vuotiaita. Tähän mä nyt nostin nopeasti pienen osan kaikesta siitä, mitä tuossa tilastoraportissa käyn, ja pitkät liitetaulukot, varmasti 2000 lukua. Ja tällainen pieni maistiainen siitä, että mitä uutta tietoa meillä on nyt siitä sijoitettujen lasten elämästä siellä sijoituksessa. Kiitos. Tähän mahtuu ehkä yksi tai kaksi kysymystä ennen kuin me päästetään sitten Mikko Huovila ääneen, mutta me ollaan katsottu siis myös niitä useita sijoituksia. Yllättävän monella se on nimenomaan se ensimmäinen sijoitus, joka jatkuu. Siellä on kyllä runsaasti myös sellaisia lapsia, joilla on ehtinyt olla ensin joku sijoitus, sitten se on päätetty, mutta sitten on alkanut uudelleen. Me ollaan ensimmäistä kertaa käytetty sellaista tarkastelutapaa, että me on niin kuin liitetty näitä yksittäisiä sijoituspäätösperuste-sijoitusjaksoja yhteen tämmöisiksi laajemmiksi kokonaisuudeksi. Kiitos. Minulla ei ole sanonut sinulle, vaan tulee kommentti tuohon Niinan ja esitykseen, kun mainittiin vanhemmuuden tuesta, että kyllä sitä tarvitaan myöhemminkin. Olin juuri viime viikolla pohjoismaisessa, Baltian maiden ja Pohjoismaiden kokouksessa, jossa julkaistiin aika ison asiakastutkimuksen raportti, jossa katsottiin, että niin kuin kaikkein suurin vanhemmuuden tuen tarve näytti olevan silloin, kun lapsi oli noin 13. Eli että meidän on hyvä muistaa, että se ei todellakaan ole vain tämmöinen vauvaperheiden, vaan että se oli yllättävää, että samalla tavalla arvioivat ne ammattilaiset kuin arvioivat vanhemmat itse. Että tämä on se kohta. Ja myöskin pienten lasten vanhemmat niin kuin ennakoivat, että tämä tulee olemaan se kohta, jossa mä tarvitsen eniten. Hyvä. Kiitoksia. Niin, sitten mä ajattelin, että olisiko semmoinen sähköisten palveluiden tiukka katsaus tässä seuraavassa. Eli Mikko Huovila sosiaali- ja terveysministeriöstä, niin ole hyvä. Kiitos. Joo, mä oon siis Mikko Huovila STM:n semmoista digitalisaatio- ja tiedonhallintayksiköstä. Ja mun hommahan on ollut olla tämmöinen Lapen digikummi. Me ollaan näitä STM-5 kärkihanketta jaettu vähän silleen, että meillä on kaikille nimetty semmoiset digikummit, ja Lapenkin sisällä on ollut sitten tämmöinen sähköisten palvelujen kehittäjä verkosto ja siihen liittyvä projekti. Ja mä käyn nyt vähän läpi sitä, että mitä me suunniteltiin, kun Lapea aloitettiin ja missä me menemme nyt, ja ehkä siinä tulee vähän sellaista ajankohtaista infoa, mikä voisi kiinnostaa. Tällä. Noin. Okei, me ollaan tätä kärkihankkeiden ja digitalisaation suhdetta jotenkin ja sote-uudistuksen suhdetta koetettu kuvata tällaisella koko kolmen näkökulman kautta, että sote-uudistushan tekee meille uudenlaiset hallinnolliset rakenteet. Sitten kärkihankkeiden tehtävähän on ollut kehittää tulevaisuuden toimintamalleja, jota sitten siellä niin kuin uusissa rakenteissa tekisimme. Ja sitten ilman ICT:tä kovinkaan moni asia ei onnistu. Ja nyt jotenkin, kun kärkihankkeita katsotaan, niin ja tätä meidän niin kuin Lapenkin sähköisten palvelujen
kokonaisuutta, niin tuollahan me pyörimme noitten varmaan vähän joka laatikon sisällä. Ja mitä pitemmälle niin katsotaan Lapen jälkeistä aikaa, niin sitä suurempi merkitys on, miten tuonne ikään kuin sote-uudistuksen sisään myös saadaan näitä asioita. Meillä oli tämmöinen kuuden tavoitteen tai kokonaisuuden kohta, jota lähdimme tässä nyt sitten niin kuin Lapen heti alussa työstämään. Ja mä otin tuohon loppuun nyt vähän niin kuin liikennevaloja, miltä ne näyttää nyt, että ollaanko näitä tavoitteita kohti pääsemässä tai missä me mennään. Lapessahan on tehty paljon tämmöistä erilaista niin kuin uudenlaisten toimintamallien kehittämistä. Ja ne ei varsinaisesti ole ollut niin kuin sähköisten palvelujen kehittämistä, mutta nehän luo pohjaa sille tietysti sähköisten palvelujen maailmalle, että ne eivät voi olla toisistaan irrallisia asioita. Ja me ollaan ehkä vähän nyt vaihtelevasti pystytty jotenkin siinä olemaan mukana, mutta ehkä ennen kaikkea tuo niin kuin perhekeskuskuvio on nyt sen tyyppinen, mistä mä kerron kohta vähän lisää, niin se on ehkä nyt ollut se eniten sen, mistä se kytkentä on. Ei ehkä ihan vihreälle, mutta ei myöskään niin kuin punaiselle. Sitten me on selvitelty vähän, että mikä tämä lapsille, nuorille ja perheille tarkoitettujen sähköisten palvelujen nykytila on. Ja siitähän tehtiin tämmöinen kysely kuntiin ja järjestöihin, että mitä kaikkea teillä on tarjolla. Mä muutaman slaidin näytän siitä kohta. Se on selkeästi niin kuin valmis juttu. Sitten me on koetettu, laitettiin tavoitteeksi, että pitäisi kokonaisarkkitehtuurimenetelmällä pystyä jotenkin kuvata sitä, että mikä se tavoitetila on. Minkälainen se toiminnallinen kokonaisuus on, jota lasten ja perheiden palvelut sisältää, ja mitä ne on ne sähköiset palvelut, jotka siihen kiinnitetään. Ja sitten jokaisella maakunnallisella hankkeella on ollut velvoite kuvata sitä niin kuin oman maakunnan tilannetta näiltä osin. Me ollaan tässä ehkä vähän jäljessä, ja voi olla, että ei päästä ihan niin kunnianhimoiselle tasolle kuin ehkä alun perin ajateltiin, mutta sitten taas toisaalta niin maakunnissa on muutamissa maakunnissa erityisesti tehty tällä alueella myös varsin hyvää työtä, mutta siitäkin kohta lisää. Sitten moniammatillisen yhteistyön kehittäminen, erityisesti tämä yksi lapsi, yksi suunnitelma tai yksi lapsi yhteinen suunnitelma, niin kuin taitaa nyt sitä kutsua, niin siitähän tehtiin viime keväänä ja alkusyksystä niin semmoinen työryhmäraportti jätti, jossa me purettiin musta ihan onnistuneesti se niin kuin problematiikka auki ja tehtiin siihen etenemisehdotuksia, mutta sen toimeenpanohan on nyt ehkä vähän niin kuin jäässä ollut, mutta nyt ehkä on taas vihreää valoa sen suhteen, että toivotaan, että päästään siinä eteenpäin. Mutta mä laitan sen keltaiseksi, koska katsotaan, mihin asti ehditään. Sitten tämmöinen kuin omatietovarannon hyödyntäminen. Omatietovaranto siis tarkoittaa kantapalveluihin tulevaa uutta osiota, johon kansalaiset voivat itse tallentaa heitä koskeviaan tietoja. Ei siis ammattilaisen kirjaamia, vaan kansalaisen itsensä. Ihan tämmöisiä tyypillisiä, niin kuin Kajon erilaisten ruokapäiväkirjoja ja verenpainemittausta ja tämän tyyppisten asioiden niin kuin, vieminen. Ja tähän samaan kokonaisuuteen sit tunnistettiin, että neuvola- ja kouluterveydenhuollossahan on siis kymmeniä tuhansia lomakkeita vuositasolla, jos ei satoja tuhansia, joita niin kuin täydennetään. Että eikös niiden sähköistäminen ja omatietovarannon yhdistäminen olisi ihan mielekäs juttu. Mä kerron siitä lisää. Tämä on edennyt ODA-hankkeen kanssa hyvässä yhteistyössä. Sitten me tunnistettiin, että on varmaan asioita, jota me ei tiedetty siinä vaiheessa, kun Lape alkoi, että mitä voitaisiin ehkä lähteä tekemään. Ja siellä on ehkä jonkun verran semmoisia juttuja nyt tullut matkan varrella, ja mä kerron kohta niistä muutaman sanan lisää. Mutta tämä on ehkä nyt tämä yleiskuva, ja aika on vähän niukasti, niin mä käyn nyt näistä osan läpi ehkä vähän juosten, mutta saatte sitten nämä kalvot myöhemmin nähtäväksi. Näitä varmaan jossain jaetaan. Joo. Eli tehtiin kysely sähköisten palvelujen nykytilasta pikkusen reilu vuosi sitten, ja 156 organisaatiota vastasi, ja ehkä se keskeinen niin kuin pointti on tässä nyt parilla kalvolla, että minkä tyyppisiä palveluja meillä on. Ja siellä näkyy, että tuommoiset niin kuin informaation jakamiseen liittyvät palvelut on kaikkein yleisimpiä, että ihan tämmöisiä niin kuin perinteisiä verkkosivuja, missä sitten jotain informaatiota kerrotaan niin kuin kohderyhmälle.
Sitten toinen isompi kokonaisuus on tämmöinen, että voit ottaa yhteyttä ammattihenkilöön. Niitäkin oli aika paljon, jonkun verran asiointia, palautteen antamista. Mutta ehkä se pihvi tässä nyt on se, että nämä ei ole ehkä ihan kauhean kehittyneitä nämä kaikki palvelut. Ja semmoisia niin kuin uudenlaisia vuorovaikutteisia palveluita on kuitenkin vielä aika vähänlaisesti. Tosin voi olla, että on sitten aika isoja semmoisia palveluja, että tässähän ei välttämättä se määrä hirveästi kerro sitten sitä, että mikä on aidosti merkittävää. Mutta tämmöisiä niin kuin verkkovalmennuksia, omahoitoa, vertaistukea, etähoitoa, tämän tyyppisiä, niin siellä olisi varmasti vielä aika paljon niin kuin mahdollisuuksia. Ja jos semmoista niin kuin vapaata palautetta siitä koittaa niin kuin tiivistää, niin nämä ei ollut mitään kauhean isoja yllätyksiä, että kaikkihan me tiedämme, että nuoret ja perheet on niin kuin sen tyyppisiä ryhmiä, jotka mielellään käyttäisi paljon sähköisiä palveluja, jos niitä on tarjolla. Ja ehkä se yleisin nyt selkeästi on tämä niin kuin koulumaailmassa käytettävä Wilma, joka ja sitten on niin kuin ehkä pari muunkin järjestelmätoimittajan niin kuin vastaavia tuotteita, jotka alkaa olla semmoista niin kuin läpi maan menevää kaikkialla olevaa palvelua. Ja semmoista jatkuvaa kehittämistä on koko ajan, ja niihin ollaan tekemässä jonkun verran uudenlaisia asioita, mutta että ihan odotetusti niin kaikki alla suunnilleen niin kuin nähdään niin, että sähköisten palvelujen maailma on aika iso mahdollisuus, jossa meillä olisi vielä niin kuin aika paljon niin kuin tehtävää. Sitten siitä kokonaisarkkitehtuurista, niin ehkä tässä nyt mä osan tästä jo ehkä niin kuin sanoin, mutta että musta tässä on niin kuin se keskeinen juttu, että kun arkkitehtuurihan siis yksinkertaisesti tarkoittaa sitä, että yritämme ymmärtää, että mitä se niin kuin toiminta on ja miten siihen liittyy sähköiset palvelut. Emme katso niitä erikseen, vaan katsomme yhdessä. Niin miten maakunnissa nyt sitten, kun sote- ja maakuntauudistus etenee, niin ne asiat, jotka LAPE-hankkeen aikana tunnistettiin, miten ne saadaan osaksi sen niin kuin maakunnan valmistelua. Ja meillä on nyt aika isoja eroja, kun juttelee eri alueiden ihmisten kanssa, että joissain maakunnissa se oli niin kuin itsestään selvää, että totta kai me suunnittelemme tätä kimpassa ja totta kai me viemme näitä asioita sitten eteenpäin, kun LAPE-hanke päättyy. Ja jossain muualla ei oikein saada keskusteluyhteyttä auki ollenkaan. On myös toinen puoli, niin kuin se kansallinen puoli, että miten ne asiat, jotka me ollaan nyt LAPE-hankkeen aikana niin kuin tunnistettu, niin saadaan osaksi semmoista niin kuin pysyvää arkkitehtuurityötä ja pysyvää niiden toimeenpanoa. Kun lähdetään rakentamaan asioita, niin miten ne menee osaksi sitä kehittämistä, jota me tulemme tekemään tässä jatkossa. Esimerkiksi Sotedigi Oy:hän on nyt perustettu ja sinne on pääomitettu hallituksen puolesta aika merkittävästi rahaa. Onko mahdollista, että siellä tehtävään kehittämiseen saataisiin sellaisia sisältöjä, jotka on nyt tässä LAPEssa tunnistettu? Tätä nyt ainakin toivomme. Sitten tämä yksi lapsi yhteinen suunnitelma, siitähän on ollut jollain LAPE-päivillä erillisiäkin esityksiä, mutta tiiviisti tässä nyt vaan ehkä sen niin kuin sanomme, että pihvihän oli se, että meillä olisi parempi koordinaatio niin kuin lapsen tai nuoren palveluihin tämmöisellä yhteisellä asiakas- tai palvelusuunnitelmalla. Ja tässä nimenomaan nyt on haettu sitä, että tämä ei ole mikään niin kuin sote-suunnitelma, esimerkiksi siinä mielessä, miten meillä nyt niin kuin valinnanvapauslaki tällä hetkellä puhuu asiakassuunnitelmasta, vaan nimenomaan idea ylittää niin kuin näitä perinteisiä viranomaisrajoja. Tämä suunnitelma voisi olla vaikka nuorisotyön ja työvoimapalvelujen yhteinen, ei välttämättä sotea siinä mukana millään tavalla. Me tunnistettiin, että tämä vaatii kuitenkin vielä niin kuin jonkun verran jatkotyötä, että tätä pitäisi purkaa ehkä vielä osittain niin kuin toiminnallisesti. Että ehkä tuon työryhmän yksi keskeisimpiä juttuja oli se, että tämä ei ole välttämättä tietosuojajuttu, tämä ei ole välttämättä mikään ratkaisematon tekninen ongelma, vaikka se suurin asia on sitten se, että osataanko sitä moniammatillista yhteistyötä tehdä siellä niin kuin kentällä. Että se tuli niin kuin aika voimakkaasti siellä niin kuin työryhmän työskentelyssä esiin. On varmasti hyviä esimerkkejä ja huonoja esimerkkejä, mutta se on niin kuin toimintamallin kehittämistä ennen kaikkea.
Ja varmaan on niin, että enää tällä hankeajalla ikään kuin mitään valmista sähköistä alustajaa ei niin kuin pystytä saamaan, mutta on aivan niitä keskeisimpiä tämmöisiä siltausasioita siinä, että asia varmasti etenee sitten myös niin kuin LAPEn jälkeen. Sitten nämä neuvola- ja kouluterveydenhuollon lomakkeet, mistä niin kuin puhuttiin, niin tämmöinen ODA-hanke tai projektihan on yksi näitä hallituksen kärkihankkeita myös, jossa kehitetään tämmöisiä ikään kuin matalan kynnyksen sähköisiä palveluita, vähän ehkä silleen niin kuin perustason palvelut edellä tai jopa sitä enneltävät tämmöiset ennaltaehkäisevät jutut edellä. Ja me saatiin sitten sovittua niin, että kun THL kehittää näitä lomakkeita niin kuin kansallisia malleja joka tapauksessa, niin eikö se ole järkevää, että niistä tehdään saman tien sellaisia versioita, jotka voidaan ajaa näihin niin kuin sähköisiin järjestelmiin sisään. Ja idea on sitten se, että tämä ODA on nyt nimetty tämmöksi omaolopalveluksi. Löytyy muistaakseni demo.oda.fi. Kannattaa käydä katsomassa, jos on kone auki. Että jatkossa niitä voidaan sitten siellä työstää, tai kansalaiset voivat niitä täyttää, ja sitten ne tallentuisi tuonne kantapalvelun omatietovarantoon, ja sitä kautta sitten vaikka ammattilaisen nähtäväksi. Tuossa on nyt kuva, mä katsoin eilen sieltä, niin esimerkiksi tämmöinen esitietolomake löytyy nyt sieltä ODAn demosivulta. Tuosta kun lähtee rullaamaan alaspäin, niin sieltä pääsee sitten syöttämään tietoja. Sitten niitä asioita, mitkä mä sanoin, että on semmoisia, mitkä on nyt noussut tässä matkan varrella. Tähän perhekeskuskuvioon on liittynyt alusta asti, että siellä jo tunnistettiin niin perhekeskuksen suunnitelmassa, että nämä sähköiset palvelut on olennainen juttu tässä perhekeskuksen laajemmassakin kehittämisessä. Ja meillä on nyt sovittu muutamien maakuntien kanssa, meillä on tämä sähköisten palvelujen semmoinen kehittäjäverkosto, jossa kaikki hankkeet on mukana, niin että tehdään nyt tämän kevään ja kesän aikana tämmöinen kehittämissuunnitelma siitä, että millainen se sähköinen perhekeskus pitäisi olla, mitä kehittämistarpeita siihen liittyy, miten se kannattaisi tietoteknisesti toteuttaa, tekeekö jokainen maakunta omansa, tehdäänkö yksi kansallinen vai voiko olla joku näiden välimuoto tai jotain tämän tyyppistä. Ja sitten saataisiin jatkotoimenpideehdotukset ja saataisiin se tuonne niin kuin jatkoradalle niin maakuntiin kuin valtakunnallistenkin toimijoiden suunnitelmiin. Ja me itse asiassa keskiviikkona nyt sähköisten palvelujen kehittäjien kanssa on sellainen työpajapäivä, niin tätä nimenomaan nyt työstetään ja jumpataan. Yksi ylemmän ammattikorkeakoulun opinnäytetyöntekijäkin on saatu sidottua nyt tähän hommaan, että hän on halunnut selvittää tähän liittyvää tekemistä. Sitten vielä muutama muu asia, jota on tässä matkan varrella noussut. Tällainen tarve on selkeästi ollut ilmeisesti jo vähän pitempääkin, että lastensuojelun toimipaikoista tarvittaisiin, tai ympärivuorokautisista toimipaikoista semmoinen rekisteri, josta pystyttäisiin sitten tietämään yksinkertaisesti, että mitä niitä paikkoja on olemassa ja onko niissä vapaata ja onko niihin minkälainen asiakaspalaute ja muu. Ja THL on tehnyt nyt tämmöistä niin kuin selvitystä siitä, että miten sitä voitaisiin lähteä viemään eteenpäin. Mutta tämä on nyt vielä ihan niin kuin työstövaiheessa. Sitten toinen merkittävä asia on tämmöinen varkauden mallin levittäminen. Eli siellähän on kehitetty tämmöistä niin kuin resurssien johtamisen tai hallinnan mallia, että kun tehdään asiakkaalle palvelusuunnitelmaa, niin siinä yhteydessä olisi hanskassa se, että kuinka paljon kunnalla tai sen alihankkijoilla on resursseja käytössä ja pystyisi kiinnittämään sen siihen suunnitteluvaiheessa jo siihen tekemiseen. SOS Lapsi kyllä Varkauden kanssa tekee nyt tätä niin kuin yhteistyötä ja tällähän on rahoitus myös pitemmäksi ajaksi kuin LAPE-ajaksi, mutta se on ihan hyvä niin kuin nähdä osana tätä LAPE-kontekstia. Ja sitten ihan vaan nostin tuohon sosiaalisen median käyttöön tuolla sähköisten palvelujen porukassa on jonkun verran tullut kysymyksiä niin kuin tähän liittyen, että miten niitä sosiaalisen median palveluita nyt voitaisiin täällä käyttää, että kun lapset ja nuoret pyörii niin kuin palvelujen piirissä, niin eikö ammattilaisten pitäisi mennä sinne mukaan. Ja,
Sitä me on koetettu nyt vähän Valviran kanssakin käydä läpi, että miten tämä pitäisi niin kuin ohjeistaa. Että on niin kuin tietysti itsestään selvää, että olisi syytä niin kuin ikään kuin sähköisesti käyttää niitä kanavia, jotka on niin kuin luontevia siinä lasten ja nuorten ja perheiden arjessa. Mutta sitten samaan aikaan, niin kuin miten me huolehditaan siitä, että ne palvelut ovat niin kuin riittävän luotettavia, jotta niin kuin salassapito ja yksityisyys ei vaarannu. Se on muuten aika älyttömän vaikea dilemma, sitä Valviran asiantuntijoiden kanssa käytiin niin kuin läpi, ja oikein mitään semmoista niin kuin kovin helppoa niin kuin ohjetta voisi antaa tai tehdä niin kuin lista siitä, että voit käyttää Facebookia ja WhatsAppia, mutta jotain Googlen palvelua et, niin semmoistahan ei ikinä pystytä tekemään, kun nämä elää ja muuttuu niin kuin koko ajan. Mutta kyllä se pääperiaate niin kuin täytyy olla jotain sen tyyppistä, että ammattilaisten pitäisi itse pystyä sen niin kuin hiffaamaan, että koska näissä keskusteluissa mennään niin kuin sinne salassapidon alueelle ja miettiä, että miten siitä mennään niin kuin eteenpäin. Että voi olla, että jollain aikavälillä tähän löydetään joku semmoinen tekninen ratkaisu, että taas niin kuin helpompi tuoda niin kuin sitten kaikkien niin kuin käyttöön, mutta että tällä hetkellä ainakaan ei toki pystytä mitään sen tyyppistä ohjetta antamaan. Mut kiitoksia. Tässä nyt tämmöinen pikajuoksu aika monesta asiasta. Vaikka kello on justiis 3, niin jos on ihan akuutti tarve yhdelle kysymykselle, löytyisi vielä pienet tilat. Ihmiset haluaa kahville. Hyvä. Eli kahvi on katettuna ja puolen tunnin tauko ja sitten jatketaan. Olkaa hyvä.